Moro! Tänään käydään askel kerrallaan läpi, miten sä mittaat sun päivittäistä suorituskykyä Number Onein tekoälyn avulla. Lähdetään kattoon. Vaihe 1. Varmista, että sulla on puhelin, joka kamera pystyy näihin asetuksiin. Vaihe 2. Aseta sun kamera kuvaamaan tähän korkeuteen näin kauas itsestäsi. Kun sä oot valmiina testaamaan, käynnistä video joko etälaukaisijaa käyttämällä tai puhelimesta painamalla. Testien aluksi ota ryhdikäs asento, laita kädet lanteille, kato suoraan ja snadisti ylöspäin. Tän jälkeen suorita 2 jalan hyppy. Ota hyppy rauhassa haltuun ja loppuasento on sama kuin alussa, eli katse ohuesti ylöspäin, eteen ja kädet lanteille. Tän jälkeen testi on ohi. 1 jalan testissä muuten täysin sama juttu, sama aloitus- ja lopetusasento, mutta 1 jalka kerrallaan. Ota rauhassa hyppy alas, käytä lyhyesti välissä molemmilla jaloilla. Ota toinen jalka, rauhallinen hyppy alas ja testi on taas ohi. Ja se siitä. Tekoäly tekee automaattisesti sitä sun videolta analyysiä ja sun ei tarvi enää kuin nauttia tuloksista.